Räkis, vittu. Onks muotivillitys? Kyllä. Mä oon mennyt vaan kassalle. Ei mulla varaa omia housuja. Meniks äläret roskiin? Meni älärittäni roskiin. Sori mun housut meni rikki, piti tulla boksille. Ei voi mitään. Minkäs mä sille voin? Pää! Ei saa nauraa. Köyhän miehen alennus. Köyhämiehen alennus. Nyt kuulee jos rahaa. Voi vittu. Älärissä roski. Ei täs minis vittu. Go box! Housut jalkaan ja meni. Vaks komistu. Miksi kaikki nauraa? Misköhä? Mä etipä sitä vähän aikaa. Ootko nollissa? Mitä sä kuvaat sitä? Olet sitä hauska?